Hei taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Oikein paljon kiitos taas kaikista kommenteista, joita olitte kirjoittanut tuonne edelliseen videoon. Niitä on aina mukava lukia. Eilenhän se oli naistenpäivä ja sain todella kauniita kukkasia. Kiitos vain kukkien ostajalle. Tosiaan ihanan keväisen värisiä, vaaleanpunaista ja keltaista ja kaikkea. Huomennahan se on sitten Auroran päivä. Aurora oli merkittävä nainen. Ja hänen mukaansa on nimetty Helsingissä monia paikkoja. On Auroran katua, Auroran sairaalaa, Auroran koulua ja vaikka kuinka monta muuta. Niin kehenkä Auroraan nämä kaikki paikat liittyy? Aurora Karantziniin. Aurora oli tämmöinen suomenruotsalainen sosiaali- ja diakoniatyön uranuurtaja Suomessa. Hän oli ylhäistä sukua ja hyvin suosittu tuolla seurapiireissä. Kaunis nainen tuolla Suomen suurruhtinaskunnan hoveissa. Ja 27-vuotiaana hänestä tulikin Talvipalatsin hovineiti. Se on varmaan ollut mielenkiintoista elämää siellä. Mutta se Aurorasta. En löytänyt Auroran lempiruokaa, joten naistenpäivän kunniaksi ajattelin tehdä ihan omaa lempiruokaani, eli Lindströmin pihvejä. Ja niiden seuraksi keitän perunoita. Ja en huomannut kaupassa, että olisi pitänyt ehkä ottaa vähän pienempiä perunoita, koska minä haluan tänään kuoriperunoita. Mutta kyllähän ne ajallaan kiehuu isotkin perunat. Laitetaanpas perunat kiehumaan. Perunat pesi jo aiemmin, eivät ole suoraan kaupan pussista. Pistetäänpäs kansi päälle, niin alkaa kiehua joutua. Pannaanko ripaus suolaa sinne sekaan kuitenkin? Tänään on kauhea myräkkä tuolla ulkona. Toivottavasti ei pihapuut saa osumaan. Joskus on meillä kaatunut tuollain puolesta välistä tuommoinen korkea mänty. Ja kyllä se aika ryssäyksen pitää, kun sieltä tulee semmoinen syltä vahva latva alas. Ihan säikä. Aloitetaan Lindströmin pihvien teko sillä, että turvotetaan nämä korppujauhot. Mulla on desin verran korppujauhoja ja 1,5 desiä kermaa. Nyt kun sattui tulla olleen kermaa vanhaksi menossa, niin voi käyttää myös vettä. Sillä aikaa kun nämä korppujauhot tuossa turpuaa, niin pilkotaanpa sipuli. Ja tällä kertaa käytän muovista leikkuulautaa tähän kaikenlaiseen pilkkomiseen, koska raastan nuo punajuuret sitten varmaan tässä leikkuulavan päällä, niin en halua sotkea puisia leikkuulautoja. Mutta ensin pilkotaan sipuli. Ja koska mä kuulotan nämä sipulit, niin pannaanpas paistinpannu lämpenemään. Tänään ei olisi huvittanut yhtään alkaa tekemään ruokaa. Tai ainakaan just nyt, mutta nälkä tuli, niin pakkohan se on jotakin syötävääkin tehdä, mutta eilen tuli postissa. Kävin vasta tänä aamuna postilaatikolla, kun meillä on tuommoinen, olisiko tuonne 300 metriä postilaatikolla. Tänään vasta kävin siellä, niin sinnehän oli tullut minun tilaamia tomaatisiemeniä. Ne on tuolla Facebookissa semmoisessa yhdessä tomaattiryhmässä ja siellä on semmoisia tomaatin kasvattajia, joilla on vähän erikoisempia lajikkeita. Niin minulla on nyt tuolla monta pussia erikoisia tomaatisiemeniä.
Siellä pitäisi olla semmoisia ihan tummia tomaatteja ja ihan valakeita tomaatteja. Saapa nähdä, saadaanko me kasvamaan semmoisia erikoisia tomaattilajikkeita. Pikkunokaren voita tuonne vaan. Tomaatteja minä olen kasvatellut jo monta vuotta. Muistan kyllä ihan aidosti ensimmäisen kerran, kun kasvihuonekin oli vähän huonossa paikassa tuolla tontin väärällä nurkalla. Ja eihän sinne oikein aurinkokaan paistanut, siinä taisi olla vielä pari isoa mäntyä siinä kasvihuoneen edessä ja kasvihuoneen ja auringon välissä. Kyllä sieltä muutama tomaatti muistaakseni tuli, semmosia jotakin kirsikkatomaatteja. Kun on väkevä sipuli. Miten voi olla näin väkevä sipuli? Mutta sitten minä sain kasvihuoneen parempaan paikkaan tuonne aurinkoiselle, ihan keskelle peltoa melkein voisi sanoa. Niin siellä on kyllä sitten tomaatit onnistunut. Ja en kyllä nyt muista, että kuinka monta vuotta. Olisiko 7 vuotta ehkä jo ollut tuo kasvihuone? Minä en oikeasti muista. Mun pitää kyllä nyt tarkistaa tuo asia. Joo, niin tuossa uudessa kasvihuoneessa on kyllä tomaatit kasvanut todella hyvin. Niin kuin näitte, niin sillä pakasteessa oli aika paljon tomaattia monessa muodossa. Nyt sekoitetaan sipulit tuonne korppujauhoihin ja sitten aletaan sekoittaa noita muita aineita tänne sekkaan. Erikoisesti nuo tummat tomaatit minua kiinnostaa, koska ne on niin todella hyviä, niin kuin tuo chocolate series vaikka, niin on kyllä niin herkullisia ne tummat tomaatit. Pistetäänpäs tänne nyt puoli teelusikallista pippuria ja teelusikallinen suolaa. Nyt taisi nuo sipulit sen verran jäähtyä, niin pannaan 1 kananmuna. Joo, nythän se on aika laittaa tomaatit itämään täällä viitosvyöhykkeellä. Sitten pistetään tänne, alkuperäisessä Lindströmin pihvien ohjeessahan on kapriksia, mutta kun minä en niistä kapriksista välitä ja minulla on näitä itse säilyttyjä todella herkullisia suolakurkkuja, niin minä paan suolakurkkukuutioita tänne. Nämä ajaa nyt sen kapriksen aseman täällä. Ja sitten meidän pitäisi laittaa nuo punajuuret pieneksi. Raastettaisiko mene vai? Ajetaan raastaan. Ja mikä edes tarkoitukseen sopisi paremmin kuin iso äidin rystysten raastaja. Tällä tulee liian isoa ja tuolla tulee liian pientä, mutta se on parempi liian pieni kuin liian iso. Minä olen sitä mieltä. Eilen laittelin kukat vähän uusiin multiin. No en minä multaa, mutta kun lisäsin näihin. Suihkuttelin niitä tuolla pesuhuoneessa oikein kunnolla ja otin kuivat lehet pois ja pesisuojaruukkuja. Kaikkia sellaista. Voi kun te nyt näkisitte, kuin kovasti tuolla tuulee. Isot männyoksat heiluu valtavasti. Tuostakin on tullut monta oksaa alas tuosta männystä. Ne rätkähtelee tuohon nurmikolle. Sitten minä vien niitä tuonne minun metsäpuutarhaan. Sinne ne sopii oikein hyvin. Harvoin käytän keittiössä hanskoja, mutta tällä kertaa taidan laittaa hanskat kätteen. Tai säästelijänä ihmisenä käytän vain yhtä hanskaa. Eihän minä tähän toiseen kätteen tarvi hanskaa. Punajuurikätteen käytän hanskaa. Kun liukkaita. Oli niin pieniä nämä punajuuret. Ei ollut isoja punajuuria säilyttynä. Tai olisi sillä ollut semmoisessa jätti-isossa purkissa. En nyt tarvinnut niin paljon punajuurta. Nämä saa nyt luvan riittää. Kuten Janssonin kiusauksella, niin Lindströmin pihveillä on myös useampi tarina, että kuka ne on kehittänyt ja keksinyt. Lindströmin pihveistä on 2 tarinaa, että joko nämä keksi semmoinen tukholmalainen Maria Lindström 1800-luvulla. Hän valmisti mureketaikinaa ja lisäsi siihen punajuurta, jotta sai siitä kauniin väristä ja tuleehan siitä makuakin.
Lisätäänpä sitten jauhelihaa. Minulla oli naudanjauhelihaa. Toinen tarina kertoo semmoista pietarilaisesta suomalaissyntyisestä luutnantista Henrik Lindströmistä. Hän oli vuonna 1862 istunut ravintolassa, pyytänyt tarjoilijaa tuomaan seurueelleen raasta sisäpaistista tehdyn pihvin, joka sisältää hienonnettua sipulia ja kaprista ja punajuurta. Niin 1862, siihen aikaanhan se Aurorakin on siellä Pietarissa ollut, että ehkä hänkin on syönyt sitten Lindströmin pihvejä kuitenkin. Ja muutama vuosikymmenen myöhemmin, niin kyllä näitä Suomessakin alettiin tekemään ihan ravintoloissa, että ensimmäisen maininnan Lindströmin pihveistä näin tuolla vanhoja lehtiä selaillessani 1908 vuodelta. Ja silloin niitä on ruvettu tarjoamaan ja taisi olla ensimmäinen ohje pihveihin 1915 vuodelta. Tuommoisessa naisten lehti. Surfakettien lehti tainnut olla. Ainakin siellä oli jotakin surfaketeista puhetta sillä lehdessä. Nyt meidän jauhelihataikina taitaa ruveta olleen valmista. Paistetaan pannulla nämä sen takia, että niihin tulee semmoinen ihana paistopinta. Nam nam. Pannaan pannulle pikku nokare taas voita. Antaahan se oman makunsa tuo voikin. Tuo ensimmäinen ohje, mikä löytyi tuolta, niin siinä ei ollut lihaa ollenkaan, että se oli tämmöinen pula-ajan ohje varmaan. Että siinä oli käytetty kookosrasvaa. Että se on mielenkiintoista, että kookosrasvaa on tuotu jo siihen aikaan Suomeen. Niistä on saatu vähän rasvasempia pihvejä, ei ihan pilkkää punajuurta ollut pihveissä sitten. Saataisiko me nämä muotoiltua tänne pannulle suoraan käsin koskematta? Ei sotkentus niin tuolla punajuurella kädet. Hyvin onnistuu. Siellä meidän perunat iloisesti kiehuu. Ja ohjeethan näihin pihveihin löytyy taas sieltä kuvauskentästä. Jokos me käänneltäisiin näitä. Mutta keksi nämä pihvit kuka tahansa, niin hyviä ne on. Lindströmin pihvejäkin tulee tehtyä aivan liian harvoin, kun on niin herkullisia. Pitäisi muistaa useammin, tämmöinenkin herkkuruoka olemassa. Jokos meidän perunat alkaisi kohta olla kypsiä. Hei, vielä ne oli niin jättikokoisia. Vielä pitää ootella. Minä laitan nämä Lindströmin pihvit nyt uuniin 100 asteeseen oottelemaan perunoiden kypsymistä, ettei ne jäähy. Olisiko nämä nyt ne kaarnatuulet? Eikö sitä ennen sanottu, että kun kaarnatuulet puhaltaa, niin sitten alkaa kevät. Mutta aika aikaisessahan nämä nyt on sitten. Kaarnatuuliksi. Löysin vielä semmoisen mukavan punajuurikastikkeen ohjeen, niin ajattelinpa sen tekasta tässä vielä perunoiden ja pihvien seuraksi.
Sitten päästään viimein maistamaan, miltä nämä kaikki maistuu. Maistetaanpas tuota pihviä. Maistetaanko ensin ilman kastiketta? Tutu ja turvallisen makuinen. Hyvää on. Todella hyvä tuo punajuurikastike. Kiitos taas todella paljon, kun katsoit videon. Ja mehän nähdään seuraavan kerran tiistaina. Siihen asti. Hei hei!